tuu vetäytymään pikkasen ja ylhäältä ottaa kyllä pelivetistä jälleen. Sieltä tulee Alatalo. Lähtee rohkeasti haastamaan. Pääsee! Ja sieltä se Alatalo kokeilee! Ja heittää! Kas välissä. Koski. Ja jälleen lähtee sisällöt ja tarjoaa sitä Hakanen kokeilee. Järvi sieltä torjunta, mutta sitten siellä karoissa. Se siinä joutuu katselemaan sitä tilannetta, että mitä siellä oikein tapahtui. Ja sieltä sitten tulee. Nopealla siirrolla rakennetaan siitä ja nää ohi menee. Jonassonilta hyvä peli. Siinä tulee kyllä takakarvalla Koski. Koski puoleen kenttä. Peltoarvo! Ja 1-3. Syöttö suuntiin eikä laske kyllä hetkeäkään tilaa. Ja sitten jälleen tullaan siihen keskustaan ja sinne. Se, siellä se vaan on kyllä. Kyllä on armotonta. Sieppi rokottainen. Tiputtaa alakertaa Hakonen. Tiputtaa uudestaan Holopaiselle. Koski. Koski ottaa tyhjät pois. Pelaa syvyyteen. Peltoarvo. Koski. Ja katsotaan mitä sitä seuraavaksi Myllymäki siellä hakkaa. Sen sieltä Peltoarvo tulee. Ja 1-5. Kyllä on armoton ykkösvit. Se ohi menee Holopainen. Pyörättää tolpan juureen. Peltoarvo. Koski. Menee sisään. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Mikä riipat. Sipilän kanssa ja katsotaan kumpi sieltä voittajana tulee. No Sieppi kokeneena kaverina kävelee sisään ja näin sieltä tullaan jälleen. Pitää. Urkikangas autoa ja menettää työkalunsa Jaako Sari Mäkiselle. Mäkinen ja ottaa löysää pois ja toimittaa! Ja minkälaista variaatiota kotijoukkuja tähän värkännyt? Mäkiselle, kun sitä vetopaikkaa, Mäkistä ei huimaa. Kokeilee! Ja sieltä se on! Sieltä se Hakonen. Ja Hiltunen, Aaltonen saa siinä lapaa väliin. Sitten Koski. Ja voi mikä! Kyllä tuo Kosken peliäly. Kolmessaan. Jaakonsaari, Mäkinen. Hyvä Ranki. Ja oi mikä syöttö! Ja Ranki näkee! Sieltä vaan väli löytyy. Ja uudestaan Koski ja Peltoarvo. Kyllä tuo Koski on kyllä ihme seppä. Sieppi tulee, sitten sitä Hiltunen, Kauppinen. Ja lähteekö hakee kanttia? Nytte! Kauppinen! Ja näyttää Haukkala. Pääsee kävelemään kyllä hienosti sisään, mutta Aaltonen peittää sitten tämä, sitten Sipilä. Holopainen. Holopainen syvyyteen Koskelle. Koski. Ja Kohonen. Ja näyttää, että tämä on tuttua hommaa minulle. Sitten jälleen levitys toiseen puolelle. Holopainen. Pienellä käytöllä. Hakonen ja sinne menee se Hakosen veto. Ja nyt menee kyllä sitten pikkasen jo. Ja sitten siellä Haukkala riistää ja pistää sinne samaan paikkaan, missä väylä on löytynyt. Ja 5-12.